No niin, morjesta vaan teille kaikille rakkaille katsojille siellä ruutin ääressä ja tervetuloa uuden videon pariin. Ja tällä kertaa katsotaan top 5 pelinäppäimistöt. Eli mähän on tehnyt tästä näin videosta tämmöisen aikaisemmankin version, joka kulkee nimellä top 3 pelinäppäimistöt. Ja se löytyy oikeata yläkulmaa klikkaamalla, jos kiinnostaa katsoa vähän, että minkälaisia näppäimistöjä vuosi pari sitten oli niin kuin hyviä, parhaita näppäimistöjä. Mutta nyt katsotaan tämän vuoden ja tämän hetken parhaat näppäimistöjä. Aloitetaan tällä kertaa halvimmasta mahdollisesta. Tämähän ei ole mikään mekaaninen näppäimistö, vaan tämä on tavallinen näppäimistö. Eli tämä on tämän videon ainoa tavallinen näppäimistö. Eli 23.90 ei valitettavasti saa ihan mekaanista näppäimistöä. Ja mekaanisen näppäimistön saapi noin 50 eurolla halvimmillaan. 50 euroa on semmoinen aikalainen kipuraja noissa niin kuin pelinäppäimistössä, jotka on mekaanisia. Mitä tällä 23 eurolla tai 24 eurolla saapi näppäimistön, missä on valaistus, oranssi taustavalaistus, ei ole siis väri RGB-systeemi, eli ei voi vaihtaa väriä, mutta niitä voi näköjään mukauttaa, kiinteä tai hehkuva, ja voimakkuusasetuksiakin on. Eli jotakin semmoista säätämistä on mahdollista saada, mutta ei ihan hirveän paljon, ja kaikki on vähän rajoitettu, tietysti kun hinta on aika halpa. Mutta näiden juttujen kanssa tässä on kuitenkin niin kuin anti-hosting-teknologia, eli jos sä painelet useampaa näppäintä, niin se ei jätä jotain tiettyä näppäimen painelusta niin kuin painamatta, niin kuin joissakin näissä halvemmissa näppäimistössä yleensä on. Tää näppäimistöhän näyttää hyvältä, eli tää nyt on tosi huonolaatuinen kuva tai pieni kuva, mutta näppäimistö näyttää hyvältä, nuo kytkimet tai näppäin hatut näyttää siltä, että ne on ihan hyvän, niin kuin semmoset hyvää kirjoitustuntumaa ainakin ja näin edespäin. Tuo harjattua alumiinia tuo alusta tuossa noin ja hyvin näkyy tuolta näppäimistön alareunasta tai tuolta alta kaikki, tai näppäin hattujen alta itse asiassa tarkkaan ollaan niin kuin on valaistusta sun muut. Että ihan hieno näppäimistö hintaan nähden. Mitkään hirveän huikeahan tämä ei ole, esimerkiksi USB-päivitystaajuus on 125 Hz, joka on aika alhainen, kun taas kalliimmissa näppäimistössä on jopa 1000 kertaa sekunnissa. Miksi mulla on Corsairin K95 Platinum, jossa voi valita 1000 Hz USB-päivitystaajuuden, 125 on aika alhainen. Joten tämmönen on halvin näppäimistö, mitä tällä videolla on. Tämä on semmonen ihan ok, voisi sanoa näppäimistöksi, ei tämä mikään ihan niin kuin huikea ole, niin kuin kaikkien ominaisuuksien sun muiden suhteen, ja henkilökohtaisesti mien itse hankkis näppäimistöä näin halvalla, varsinkin kun me kirjoittelemme aika paljon näppäimistöllä, ja varsinkin kirjoittaessa ja pelatessa mekaaninen näppäimistö on se juttu, mikä kannattaa ottaa näihin näppäimistöihin. Suosittelen ehdottomasti lämpimästi ottamaan mekaanisen näppäimistön, ja siitä päästäänkin suoraan seuraavaan näppäimistön, eli Deltako Gamingin GAM027, joka on mekaaninen pelinäppäimistö, jossa on Deltako Gamingin nähtävästi omat Ultima Blue kytkimet, eli kyseessä ei ole mitkään erikoiset niin kuin kytkimet, eli ei ole mistään ZRMX-laatukytkimistä edes kyse, mutta on kuitenkin mekaaninen näppäimistö ja antaa mekaanisen näppäimistön nämä hyödyt kohtuullisen hyvällä hintaa, eli 55 euroa noin. 100% anti-ghostingin löytyy ja full NK rolloveri, eli mitä tämä käytännössä tarkoittaa, niin sitä just, että taas kun painelet niitä näppäimiä, niin se ei jätä jotakin niistä, niin kuin niistä painalluksista niin kuin rekisteröimättä. Eli se rekisteröi kaikki ne. Toki nykyään kaikissa näppäimistöissä alkaa olla tämä ominaisuus, ja se ei ole mikään niin kuin ihan älytön ihmeellinen ominaisuus, mutta tässä näin taas sitten on jo 1000 Hz tämä näin niin kuin USB-rekisteritaajuus tuon 125 sijaan, eli puolella hintaa lisää, niin saapii aika hyviä ominaisuuksia just tämä näin. Sitten tietenkin tämä ei ole mitenkään hirveän näyttävä näppäimistö, niin kuin jos puhutaan niin kuin RGB-valosta tai muusta, tässä on valkoinen taustavalaistus, mikä on kuitenkin niin kuin on se uhraus, kun otetaan mekaaninen näppäimistö. Eli edelleen mä suosittelen mieluummin ottamaan vähemmän hienon mekaanisen näppäimistön kuin sitten semmoisen RGB-pelinäppäimistön, jonka varmasti saisi tällä 50 eurolla tavallisena näppäimistönä. Joten tämmönen on tämä näin. Vähän vajaan 2 metrin USB-johto tulee mukana, ja tämähän on siis langallinen näppäimistö, niin kuin kaikki muutkin tällä videolla. Tässä näin mukana tulee 1,8 metrin, eli se on vähän pitempi tässä näin, mutta muilta ominaisuuksiltahan tämä näin Deltako Gamingin GAM027 on parempi kuin tämä Deltako Gamingin GAM21. Molemmat on siis Deltako Gamingin näppäimistöjä, mikä ei ole niin kuin ihan hirveän huikea niin kuin valmistaja, tai just kun on Ultima Blue kytkimet, me en ole koskaan henkilökohtaisesti itse koskaan edes kuullutkaan niistä, mutta tässä vaiheessa kuitenkin kyseessä on mekaaninen näppäimistö, sen takia se on tällä videolla. Halvin mekaaninen näppäimistö. Seuraavana on Logitechin G413, joka maksaa 80 euroa gigantissa, joka on ihan kohtuullinen hinta. Nyt aletaan olla siinä kohtaa hinnassa, että tällä hinnalla jo saapi hyvän mekaanisen näppäimistön. Eli tässä on Logitechin omat Romer G-kytkimet. Siitä on ollut paljon puhetta, että onko ne paremmat vai huonommat kuin ZRMX:t. Jotkut sanoo, että paremmat, osa sanoo huonommat. Joten siitä ei voi niinku sanoa semmoista niinku suoraa mielipidettä. Mulla ei ole oikeastaan Logitechin noista Romer G-kytkimistä ihan älyttömästi ole kokemusta. Olen niitä testannut ja näin edespäin, mutta en ihan hirveätä eroa kuitenkaan huomaa. Tässä näin, mitä eroja niinku on tuohon aikaisempaan verrattuna, niin on just Romer G, jotka on ihan varmasti laadukkaammat kytkimet. Löytyy punainen LED-taustavalaistus, joka luo elegantin vaikutelman.
noin vienoa markkinointijutut välillä täällä. Tähän näin voi ohjelmoida ja kustomoida kaikenlaisia juttuja Logitechin gaming softwaren kanssa, mutta tässä käy kuitenkaan sitä RGB-valaistusta, kuten kalliimmissa näppäimistössä se on jo muistaakseni seuraavassa, mitä me katsotaan tällä videolla. Joten tämä näin on semmoinen vaihtoehto, jonka minä ehkä henkilökohtaisesti voisin jo tällä hintaa oikeasti ottaa. Eli jos mä olisin ostamassa näppäimistä, niin se olisi joko tämä tai seuraava tämän videon näppäimistä, minkä mä ostasin. Seuraavana onkin sitten 93 euron hinnalla Cooler Masterin Master Keys MK750 Brown. Tässä on RGB-valaistus, niin kuin näkyy, tämä on tosi selvästi tässä kuvassa näkyvissä, että kaikkialla on RGB-valaistusta. Tässä näin onkin sitten jo Cervo MX-kytkimet, eli ihan laadukkaat kytkimet. Mä muista ihan tarkalleen, mitkä tässä oli. Tässähän on Cervo MX Brownitkin, kyllä. Eli Brownikytkimet on semmoista, missä on puolessa välissä semmoinen pieni semmoinen notchi tai semmoinen, mikä tuntuu siinä niin kuin painalluksessa, kun taas esimerkiksi vaikka Cervo MX Redeissä ei ole mitään semmoista, ja se on niin täysin lineaarinen, eli ei tunnu puolessa välissä semmoista niin kuin kohtaa, että tässä näin kohtaa se ottaa sen näppäimen painalluksen. Itellä on omassa näppäimistössä Brownit, mie tykkään niistä sitä puolessa välissä olevasta sitä kytkimen tuntumasta, toiset taas ei tykkää, hankikaa silloin vielä Cervo MX Redit. Ja itse asiassa tässä voisi kysyä sitä, että haluatteko tuo semmoisen erillisen videon siitä, että missä me keskustellaan näistä erilaisista mekaanista näppäimistä, koska niitä on todella paljon, kaikissa on eroja, just tässäkin kuvassa on siniset, redit, brownit, niin se kaikissa on omat eronsa. Jos haluatte semmoisen erillisen videon, laittakaa ihmisessä kommentteihin se. Eli nämä Cooler Masterin näppäimistöt on ihan hyviä, näissä näin on ihan hyvät niin kuin nämä kytkimet, nämä on alumiinia, tämä itse materiaali tässä näin, joten on ihan laadukas materiaali, USB-kaapeli, jonka voi näköjään irrottaa näppäimistöstä. Joissakin näppäimistössä ei voi tehdä tätä näppäimistöstä irrottamista, miksi mulla on näppäimistö Corsairin K95 Platinum, josta sitä ei voi ottaa irti, mikä on kyllä hieman harmi. En ole kyllä koskaan aikaisemmin tätä tarvinnut, mutta kuitenkin. Eli tämmönen näppäimistö on minun kolmas tai itse neljäs suositus jo. Ja tämä näin on se semmoinen myöskin semmoinen kohtuullinen vaihtoehto, eli 80 euroa oli tämä näin, tämä on sitten 93, eli tämä oli niin kuin enemmän tarvittu 100 euron budjetilla olevaksi näppäimistöksi. Eli nämä näin kaksi vaihtoehtoa on ehdottomasti semmoiset niin kuin hintalautasuhteeltaan erinomaiset näppäimistöt, ja nämä näin on semmoisia, mitä mä suosittelen eniten näistä kaikista viidestä eri vaihtoehdosta. Sitten mennäänkin viimeiseen vaihtoehtoon, joka on sitten Razerin Huntsman Gaming. Ja miksi mä valihin Razerin näppäimistä, osaa ehkä vähän niin kuin miettiä tätä mun valintaa, että minkä takia mä valihin Razerin, koska Razer ei ehkä ole se kaikista paras valmistaja näin sanotusti, osaa sanoa näin, mutta minun mielestä tämä näin näppäimistö on hyvä, ja siihen on oma syynsä, minkä takia se on tämän videon viimeisenä näppäimistönä. Eli mä en ole henkilökohtaisesti tätä testannut, mä annan sen disclaimerin tähän näin, mutta mä oon kattonut 2-3 arvostelua tästä näppäimistöstä. Tämä on hyvä, ja siihen on yksi syy, joka on optiset optokytkimet. Mitä tämä käytännössä tarkoittaa? Sitä, että jokaisen kytkimen alla on semmoinen pieni laaseri, jonka avulla se tunnistaa sen, että kun kytkintä painetaan, ja sen ansiosta jokaisen kytkimen painallus niin kun rekisteröityy nopeammin kuin tavallisella mekaanisella näppäimistöllä. Ja Razerin mukaan tämä niin kun rekisteröitymisnopeus on 30% nopeampi, joka on ihan merkittävä. Ja sen lisäksi arvostelussa sanotaan, että tällä näppäimistöllä on yksi parhaista kirjoittamistuntumista, joten sekin on jo aika merkittävä. Ja myös Razer antaa lupauksen, että kestää jopa 100 miljoonaa näppäin painallusta, joka on aika merkittävä määrä. Ja sen lisäksi tietenkin, koska Razerista on kyse, niin tässä on kaikki mahdolliset RGB-valaistukset. Eli jos otetaan vaikka kuvia vähän tästä näin, niin tässähän kuvassa näkyy, että tässä on kytkimien päällä, on tässä siis niin kytkimien alla tietenkin on nämä RGB-valaistus, joka vähän heijastaa tuolta alta. Eli koska kyse on kuitenkin Razerista, niin totta kai sen pitää silloin laittaa kaikki mahdolliset RGB-valaistukset siihen näppäimistöön. Nämä on siis Razerin omat uudet kytkimet, ei ole kyse Cervo MX-kytkimistä, ja nämä on todella uusi teknologia markkinoilla, ja näitä ei ole kovin monella valmistajalla. Ja mun käsittääkseni itse asiassa, jos menin ihan väärässä on, niin Razer taitaa olla ainut, kenellä on tämmöiset laser-kytkimillä varustetut näppäimistöt. Mut joo. Tämmöiset vaihtoehdot mä valihin tälle videolle. Nää on kaikki ihan hyviä vaihtoehtoja omissa hintaluokissaan. Ja nää on aika paljon niin kuin makuasioita sen suhteen, että mistä tykkää missäkin budjetissa. Eli miksi varsinkin just tässä 80 ja 100 euron välillä on todella paljon erilaisia näppäimistöjä. Jokaisessa on niin kuin omat hyvät puolensa. Ja on todella vaikea valita eri vaihtoehtoja, mutta nämä on minun valinnat. Nämä kaksi erityisesti on semmoisia, mitkä minä ostasin henkilökohtaisesti, jos mä olisin näppäimistöä ostamassa. Mutta teillä tietenkin voi olla esimerkiksi vaikka enemmän rahaa käytössä, jos silloin kannattaa ottaa Huntsmani. Tai sitten teillä voi olla vähän vähemmän rahaa, niin sitten ottakaa ihmeessä nämä näin. Nämä on kyllä hyviä vaihtoehtoja, näillä pelailee ja kirjoittelee kyllä ihan vallan mainiosti. Tässä kaikki tällä kertaa, laittakaa missä kommentteihin, mitä mieltä olitte näistä valinnoista, ja laittakaa myöskin kommentteihin, että minkä top 5 videon te haluatte nähdä seuraavaksi. Mä otan mielelläni ehdotuksia vastaan.
Tykkää, kommentoi, harkitsepa tilaamista, jos kanavan sisältö miellyttää silmää, ja nähdään seuraavassa videossa. Morjens!